Morjesta kaikille sinne rodun toiseen puolelle ja tervetuloa seuraamaan elonurkkaa ja oikein hyvää maaliskuun alkua. Helmikuuhan tuossa tosissaan lusittiin jo pois ja semmoista. Elikkä mun tämän kuukauden ohjelmisto on aika lailla täynnä kaikenlaista hauskaa, jotenka tässä kuussa mä pyrin olemaan entistä aktiivisempi ja keskittymään just elokuviin ja kaikkiin muihin asioihin jättämällä muut maailman asiat, vaikka kuitenkin annan tukeni tälle tietylle maalle, joka on tällä hetkellä omassa pienessä konfliktissa. Iso tuki heille, ehdottomasti. Mutta kuitenkin voimme puhua iloisistakin asioista ja siitä huolimatta, mikä tilanne tosissaan siellä muualla päin on, niin haluan pitää kanavani ihan nyt elokuvapuoleisena ja muutenkin ihan viihdyttää teitä. Se, mitä mä pystyn tekemään viihdyttämiselläni. Ja ennen varsinaista aihetta, tätä videon aihetta, niin vähän tietoa, mitä mä teen tälle kuukaudelle. Eli mulla on ensi viikon loma. Eli ensi viikon torstaina. Eli menen ensi viikon keskiviikkona katsomaan Batmanin. Eli tämän tuoreemman The Batman-leffa menen katsomaan tuonne paikalliseen hirveen. Ja jos hirvi päästä mut sisälle, niin se on hieno homma. Ja olen just tässä katsonut muutamia arvosteluita. Esimerkiksi Tracy Films on antanut tosi hyvän mielipiteen elokuvalle. Samoin myöskin elokuvan taikaa, filmikällä on antanut hyvät pisteet tälle kanssa. Ja totta kai leffahullun Niklas kanssa myöskin. Joskus voidaan miettiä sitä Zoom-jutskaa, kun on aikaa. Ja sitten muitakin arvosteluita, muun muassa Black Nerd ja totta kai mä vähän matkaa kuuntin Doug Walkerin kohdalla, kun Doug Walker rupesi tekemään niitä pikkejä. Mä sammutin koko homma, koska mun mielestä hän vaan enemmän litisee ja natisee elokuvista, kun mä arvostelen niitä. Chris Tuckman on hyvän kehun tälle leffalle myöskin, eli olen niiden suuri Batman-fani, joten menin paikan päälle ylpeänä pitämään Batman-lippistä ja kannustamaan leffaan. Hemmetin hieno Batman-leffa. Tiedä vaikka olisikin se paras Batman-leffa. Who knows what happens? Mutta se kuitenkin vasta ensi torstaina. Ja sitten vähän muitakin juttuja siinä alta pois sitten, että torstaina tulee tietty iso video liittyen yhteen leffaan, joka on juuri julkaistaan huomenna Disney Plussaan, ja mä tein sitä ennen pienen taustatutkimukseen tähän alkuperäisversioon, jotta pääsee teistä makostelemaan, että kumpi oli parempi. Vaat kummatkin parempia, tai yhtä lailla samanlaisia. See what happens. Mutta ei sen enempää Steven Spielbergin uudesta musikaalista, vaan nyt puhutaan Jason Reitmanin, eli edesmenneen Ivan Reitmanin pojan, pienoisesta yllätysuutisesta, minkä hän järjesti meille muutamia vuosia sitten. Tosin, jos nyt kukaan ei sattumoisin tiedä, niin tämä meidän tuttu entinen vähän pulleahko elokuvaohjaaja, käsikirjoittaja Kevin Smith sattumoltaan kuuli Jasonilta ensimmäistä kertaa, että hän on kuvaamassa uutta Ghostbusters-elokuvaa. Kevin Smith oli tää salassa sitten pitänyt jonkun aikaa, ja voin sanoa, että joskus mä oon vähän Kevin Smithin kohdalla, että ei, aika ovelasti kyselee asioita, mutta anyway, kuitenkin se on sieltä päin se kaveri. Ei mitään huge respect for Kevin Smith, mutta tässä vaiheessa kuitenkin nostettava esille Jason Reitman, joka on tehnyt huomattavasti enemmän draamaa ennen tätä elokuvaa. Eli hän teki leffoja kuten Juno, Up in the Air, muistaakseni taisi olla Tully, ja sitten tämä Young Adult ja sitten Labor Day, mikä on mulla vielä näkemättä, joka sinänsä nyt ei kyllä itseään kyllä kiinnosta leffana, mutta keep it good, keep it good. Mutta tosissaan mun ensimmäinen kosketus Jasonin ohjauksesta lähti tosissaan Junon kautta. Mä näin sen teatterissa, ja sitten mä näin Up in the Air, mä näin DVD:ltä ja jne. Mutta tosissaan se, että niin kun, Jason on
ei ole nyt sinänsä niin kuin elänyt isänsä varjossa, mutta käytännössä katsoen kuitenkin ne kehittynyt sitä. Samalla tavalla kuin hänen siskonsakin, joka on tehnyt muutamia esiintymisiä tietyissä elokuvissa ja sarjoissa. Se, että Jason Reitman, joka käytännössä katsoen mun mielestä niin kuin on oikeasti hyvä tekemään draama. Hän teki myös muun muassa ton Thank You for Smoking, jos en väärin muista. Mä koitan muistaa, että se on hänen tekemä, koska mulla on semmoinen muistokuva, että tämmöiseen pieneen flasherilta tulee, että it has to be his movie. Ghostbusters Afterlife ilmoitettiin ja hyvin niin skeptiset sormet taas näpyttelivät näitä iloisia mustien kautta valkoisia näpyttömiä tirkunen äärellä, että ei, nyt ei enää Ghostbustersia, tämä riittää jo meille, koska kaksi elokuvaa on tarpeeksi. Ja sitten totta kai vuonna 2016, kun tehtiin se, joidenkin mielessä sen hirveä tekeille se, että oh my god, we'll cancel. Come on, these are just movies. Grow up. Anywho, mä ite dikkasin tästä 2016 vuoden elokuvasta. Mun mielestä oli tosi hyvä, hauska. Osittain aika, mutta kuitenkin semmoinen, mistä mä ainakin itse silleen niin kuin nautin elokuvallisesti. Anyway, mutta mitä mieltä olin tästä uudesta elokuvasta? Ja jälkeenpäin, kun eilen sen näin Blockbusterin kautta, kun ostin sen sieltä, vuokraus tulee vasta tuossa ensi viikolla musta tulee vuokralle se. Mä olin korjan viikon päästä, pari viikon päästä, joo, niin olikin, 14.3. Niin mä olin tämän kohdalla itsekin vähän silleen hyvin hyvin varrella kuitenkin loppupeleissä, että mihin tää menee ja yritin olla semmonen hyvin rehellinen itseni kanssa, kun mä rupen tätä katsomaan, että mä en ota semmoista niin kuin, just semmoista niin kuin asennetta, että joo, tähän tää sitten kaatuu, kun nämä kosmos-tyypit tulee tähän mukaan, mutta mä yllätyin siinä mielessä tähän elokuvan sisältöön nähden, että tää oli semmonen ehkä ainoa näistä kosmos-leffoista kakkosen lisäksi mun kohdalla, mikä niinku oikeastaan tuntui erikoiselta. Se, että se erikoisuus paistaa enemmän näistä hahmoista, mutta myöskin siitä, miten Jason Reitman käsikirjoittainen ja muun muassa Gil Kane, joka käsikirjoitetaan Gil Kane, joka oli muun muassa tunnettu, oliko oikeassa, jos mä näen tämän kaverin kasvot nytten, kyllä, Mr. Monster House himself, eli mies, joka teki elokuvan Monsteritalo, jos kukaan ei tiedä leffaa, niin äärimmäisen aliarvostettu animaatioelokuva, mun mielestä ehdottomasti, tosi hyvin tehty leffa. Lähtökohtana oli siis tehdä tämmönen mahdollinen Passing the Torch-elokuva. Ja niitähän nyt on tehty muutama kappale. Ja jos haluat tietää vähän semmoista niin kuin hienoa informaatiota liittyen tähän näin, menkää katsomaan Cinemassacre-videoissa, missä Cinemassacre kertoo myöskin tämän leffa-arvostelun spoileri ennen kaikkineen. Mut minun arvio kuitenkin on spoilerivapaa, eli mä en tule kertoa mitään spoilerille. Mutta kuitenkin tuun sanomaan, että kyllä, alkuperäisporukka on tässä leffassa mukana, mutta miten? Sitä en paljasta, mutta niiden näkeminen niissä vanhoissa haalareissa ja niissä protonipakeissa ja sadettikuissaan, niin ai että, kyllä teki nannaa. No anyway, mistä itse elokuvan tarina sitten kertoo? Se kertoo siitä, kuinka Egon Spenglerin lapsen lapsi, eli Phoebe ja hänen veljensä Trevor ja hänen äitinsä Callie saapuvat heidän isoisänsä farmille. Ja totta kai, sanomatta onkin selvää, kun on tuon isoisä, eli se on leffannut kuitenkin nähnyt kaikki, niin eli se isoisä tosissaan oli Egon Spengler, mutta Phoebe, tätä ei tiedäkään, että hänen isoisensa olikin suuri tekijä tämmöisessä nelikkoporukassa, joka pyöritti tämmöistä niin sanottua tuholaistorjunta kautta, jos siellä puhutaan, otetaan kuitenkin pois tuholaistorjunta, niin haamun torjunta
tämmöistä tiimiä kuin nimeltä Ghostbusters. Siinä vaiheessa, kun Phoebe tässä sitten oppii sen, että hänen isoisänsä olikin tämmöisessä porukassa mukana, mutta se, että minkä takia sitten he ovat saaneet tämän farmin hankittua, sekin selviää elokuvan aikana. Plus myöskin se, että kuinka lähellä tämä on ensimmäistä elokuvaa. Mun mielestä oli aivan nerokas käsikirjoituksen tyyli kertoa, miten kaikki nämä nivoutuu yhteen. Jollekin varmaan eri mieltä, mutta anyway. Totta kai en kellekään olla kenenkään sillä niin kuin, mä olen täysin eri mieltä, vaan niin kuin mä oon silleen, että it's your opinion. Just remember that one. Eli käytännössä katsoo leffa niin kuin purkaa kaiken niin kuin silleen ensimmäisestä leffasta, niin sitä tosissaan käydään läpi tämän leffan tapahtumia. Mutta se tapa, miten tämä leffa tavallaan niin kuin joillakin peilautuu vähän niin kuin Force Awakens ja kaikkiin tämmöisiin muihin, missä tehdään samanlaisuuksia kuin ensimmäisessä osassa, niin mua se aina sinänsä kyllä oikein mitenkään haitannut. Eli mä en ole semmoinen, joka niin pikkaa kaikesta niin kuin liian turhasta kuitenkaan. Mä oikeasti vaan annan leffa pyöriä ja nautin siitä, mikä mä pystyn nauttimaan, ja mä oon tyytyväinen sitä lopputulokseen, jos olen sitten itsekin tyytyväinen sen lopputulokseen. Mutta se elokuva oikeasti jotakin meikäläisen aiheuttaa niin kuin hyvää huumorin kohdalta ja pystyn se parissa viihtymään, ja jos jotakin tunteellista tapahtuu, mä päästän niin kaiken irti sitten siinäkin tiessä. Niin. Mutta Ghostbusters Afterlife on juuri semmoinen leffa, mikä oikeasti jakaa oikeutetusti kuitenkin mielipiteitä, eli mikään elokuva ei pyrikään miellyttämään kaikkia. Ja ei ole semmoista elokuvaa, minkä tarkoitus olisi miellyttää ketään. Joku saattaa vihata mitä tahansa elokuvaa, mutta tämä pystyykin, mutta sana viha on kyllä mun mielestä vähän silleen, että I don't know. Mutta jos se on kuitenkin semmoinen leffa kuten Serbian Film tai Freddy Got Fingered, niin se on siinä. Anyway, Cosmos Afterlife kuitenkin on semmoinen leffa, mitä mä ehdottomasti haluaisin omistaa mun hyllyssäni, koska tämä oli semmoinen nostalgia-sirkus, joka oikeastaan tarjosi puolet enemmän viittauksia ensimmäiseen ja toiseen osaan verrattuna siihen korjaan ensimmäiseen osaan, koska tässä ei ole mun mielestä mitään viittauksia ainakaan toiseen osaan millään tavalla. Ja vaikka käytännössä katsoen tämä menee beat by beat vähän niin kuin ensimmäisen leffan suhteen, se tapahtuu silleen vähän niin kuin puolessa välissä silleen niin kuin vähän rupeaa honaamaan, että mihin suuntaan tämä nyt kallistuu tämä elokuva itsessään. Mutta se, miten se eskaloituu finaalikohtauksessa semmoiseen omanlaiseen niin kuin tahtiin, että se ei lähde liikaa rönsylmään niin kuin just siihen maailmaan, mikä oikeasti mulla itselläkin oli vähän pelkoa silleen niin kuin hanurin sisäpuoleltakin asti, että tämä ei mene mihinkään, jos tämä menee tähän suuntaan. Mutta se ei kuitenkaan muun kohdalla mennä näin tähän suuntaan. Ja mä yleensä katson elokuvia, jos tämmöisen leffan, mikä sijoittuu vanhoihin materiaaleihin. Mä katson aina hyvin niin kuin semmoisella katsella, että mä en halua olla sitä osapuolta, joka huomaa näitä tiettyjä niin kuin näitä obvious things-juttuja, koska mä haluan nauttia leffasta. Mutta se leffa tekee jotakin semmoista, mikä mua itseni haittaa, tai että mä en halua sijoittaa mitenkään kantaa, tai saatikaan, että se niinku tuntuu mun mielestä, niin okay, that was too much. Kyllä mä sitä itsekin vähän noottia annan. Mutta tämmöisessä iässä, kun mä oon tänä vuonna 35, vaikka mä näytän ihan 21-vuotiaalta, niin sen, miten tää kasvaa niin kuin tarinana Phoeben ja hänen äitinsä ja tämän Paul Ruddin, eli Gruberson hahmon kanssa. Mutta se, että niin kuin, tämä mielenkiintoisesti on semmoinen leffa, joka niin kuin oikeastaan jättää tietynlaisesti pikkusia asioita vähän niin kuin munkin mielestä niin kuin vähän taaksekin, että tämä Finn Wolfhardin hahmo, eli Trevor, on vähän semmoinen hahmo, joka on niin kuin vähän, mun mielestä vähän niin kuin turhasti on tässä mun mielestä mukana. Ei mitään niin kuin häntä kohtaa näyttelijänä, mutta silleen, niin kuin, että hän käytännössä katsoi kanavoi Bill Murrayta suoraan sanottuna.
Tämä on vain niin rehellinen mielipide kuitenkin. En mä lähde sanomaan, että mä niin kuin olisin täysin eri mieltä muiden kanssa, vaan monella samaa mieltä. Carrie Coonin näyttelemä Cali on enemmänkin tämmöinen just niin kuin äitihahmo, joka oikeasti niin kuin haluaa pitää huolensa siitä, että hänen tyttärensä ei tiedä hänen isoisästään sen isompaa salaisuutta. Ja mun mielestä on ovella just tää farmin niin kuin näkymä itse asiassa. Tää farmi näyttää hyvin semmoiselta niin kuin eristetyltä paikalta, missä kun yksi pelto käytännössä katsoin ja yksi vaja ja sitten tämä koko rakennus siellä päälle, että se niin kuin hyvin niin kuin eristää tämän kaiken niin kuin muun alueelta, mikä tässä pienessä Oklahoman kaupungin lähellä on sitten onkin tämä alue. Ja tämä kaupunki itsessään on tämmöinen hyvin ajaton, että niin kuin siinä mielessä, että kaikki niin kuin 50-luvun asettelu vielä loistaa, että niin kuin se niin kuin hienosti rakentaa tämän leffan niin kuin tämmöistä ajallista niin kuin ajan kulkua, so to speak. Ja niitä Terry Coonin hahmo, mä tykkäsin tästä sen takia, koska tää oli semmoinen hahmo, joka niin kuin oikeastaan oli huolissaan siitä, että niin kuin, koska vähän paljastui myöskin syitä, minkä takia myöskin Egonia muutenkin vähän niin kuin hahmona silleen käsitellään eri tavalla tässä elokuvassa, koska alkuperäisestä leffosta, kun lähtee miettimään, on myös kakkosesta kanssa silleen, että niin kuin miten nämä näyttelijät niin kuin immersoi itsensä näihin hahmoihinsa niin kuin selkeällä tavalla. Niin esimerkkinä vaikkapa, no mä otan vaikka yhden näistä mahdollisista hahmoista, eli Dan Aykroydin tämän Ray Stance, joka pyörittää sitä Race of Colts kirjakauppaa. Niin, tässä leffassa on semmoinen kohtaus, mild spoilers, missä joku henkilö soittaa hänelle ja Ray kertoo, mitä näille henkilöille on tapahtunut sen näiden vuosien aikana, joka mun mielestä oikeastaan oli ehkä semmoinen, että se olisi niinku tyyli varmaan ehkä tämä show, don't tell systeemi, mitä niinku mun mielestä jotkut leffantekijät vähän niinku kompastuu tähän näin, mutta ehkä tämä mun mielestä kuitenkin säästi vähän tarinallisesti aikaa ihan niin kuin hyvällä huolella, huolellisella tavalla. Niin, mutta se, että niin kuin sit samalla paljastuu Stansinkin kohdalta, että mikä erotti sitten heidät ja Spenglerin ja Venkmanin ja Zidmornin, se siinä mielessä oli hyvin kerrottu, koska se ei ollut semmoinen. Se on semmoinen pakotteellinen tarinaversiointi siitä, miten porukka niin kuin eriytyy toisestaan, koska aina voi päätellä siitä, kuka olisi voinut ehkä eristäytyä muista. Jos tämä olisi vaikka liittynyt Ray Stanceen, niin tämä elokuvan tarina olisi ollut täysin merkityksetön, koska hahmo on kuitenkin hengissä. Samoin myöskin varmaan Venkmanin kohdalla ja myöskin Zedemoren kohdalla. Miksi vaikkapa olisi Tallikin kohdalla? Mutta järkevästi kuitenkin tässä otettiin kuitenkin Egon Spengler, eli Harold Ramisin hahmo mukaan, koska Harold Ramis, joka oli osa tätä käsikirjoitusporukkaa Dan Aykroydin kanssa ja luomassa tätä hahmoja kanssa, niin tämä tehtiin selkeästi Ramisia varten tämä elokuva. Ja se näkee tämän leffan ilmeessäkin, koska se on semmoinen, että vaikka tämä on semmoinen Ghostbusters-elokuva, tässä oikeasti on se Ramisin henkikin mukana. Komediallisesti elokuva ei kuitenkaan lähde samalle linjalle kuin ensimmäiset kaksi elokuvaa. Ja olisiko kuitenkaan kannattanut tehdä tätä ratkaisua? Mun puolestani ei, koska tämä on kuitenkin täysin erikoinen elokuva. Ainakin siinä valossa, että se rakentaa tästä Ghostbusters-ilmiöstä omanlaisen mytologian, mutta tämä on semmoisen niin kuin populaarikulttuurin ilmiö, joka niin käytännössä katsoen tulee niin kuin vain ainoastaan yhdelle tästä kaupungin hahmoista, jota Paul Rudd näyttelee niin kuin silleen niin kuin enemmän, niin kuin, että se niin kuin oikeasti kiinnostuu tästä porukasta. Ja se välttämättä ei kuitenkaan halua olla osa sitä porukkaa, mutta se kuitenkin on osa sitä porukkaa, tai tykkää, että niin kuin tätä tiedostaa tämän porukan olemassaolon. Kaupungin muina asukkaina näistä teineistä mukaan kuuluu Logan Kimin näyttelemä podcast, joka on nimenomaan podcast, joka pitää podcastia. Ja se oli mulle vähän semmoinen hahmo, joka
ekalla niin se oli kiikun kaakun, että nytkään mä en saa musta millään tavalla. Mutta sitten kun tavallaan huomaa, että on semmoinen innokas nuori kaveri, joka niin kuin tykkää kaikista salaliittoteorioista ja kaikista tämmöisestä, mä oon siellä, että this kid has been a lot of times in computer, I bet. Ja sitten kun paljastui, että joku hyvin tuttu henkilö on kuunnellut hänen podcastille, mä oon silleen, että okei, that's clever. Ja sitten on tämä Finn Wolfhardin kohdalla, totta kai tulee oma love interest mukaan, eli Celeste O'Connorin näyttämä Lucky. Ja mun mielestä tämä hahmo oli vähän semmoinen, vähän pudottaa pisteitä niin kuin munkin mielestä hahmona, mutta ihan semmoinen mielenkiintoinen lisäys tietenkin. Ja vanhoista konkareista, näistä näyttelijöistä, nyt sitten mitä tässä leffa lopussa me näemme sitten, niin sanotaan, mä sanon näin suoraan, että niiden näkeminen oli oikeastaan tosi ilo. Että niin kuin se, että he lähtivät tähän oikeasti mukaan. Bill Murray tässä vaiheessa tätäkään käsikirjoitusta pistänyt silppuriin, vaan sanoi, että I'm on board because this is gonna be a horrorimis movie now. Ja se, minkälaisen vaikutuksen Harold Ramis osiltaan antoi sekä myöskin komediassakin, aivan Ratman lisäksi niin kuin kasvulun komediossa, niin on se, että miten Harold niin kuin, kaikissa, niin kuin, kaikista koostuvasta hahmoista, ketä me tykkään, mä tykkään koko porukasta. Mutta jos mun pitää valita omat suosikin ehdottomasti, mä tykkään Bill Murray. Bill Murray on yksi mun suosikkinäyttelijä top 10 listoon ainakin miesnäyttelijöistä, niin ehdottomasti mä kuitenkin nostan Egon Spenglerin vähän niin kuin kärkeen, en ihan sen takia, koska tää leffa vaan, ihan myöskin sen takia, minkälainen se on niin kuin hahmona, että se on semmoinen hyvin niin kuin hyvin semmoinen niin eristäytyvä hahmo oikeastaan. Se on ainoa Ghostbusters-hahmo mun mielestä, jonka niin kuin mietitään Venkmania, ja Venkman on vähän semmoinen, että se käytännössä katsoen vaan lorvailija, mutta silti kuitenkin on työssä mukana, koska sitä saa rahaa, mutta varmaan myöskin se, että se niinku luottaa näihin tyyppeihin, jonka verrata hänen kanssaan. Winston tulee vähän tähän porukkaan vähän niin kuin silleen puskista, mutta silti kuitenkin se osaa tiedostaa sen, miten niinku tämä homma oikeastaan on niinku loppupeleissä. Ja sitten Ray totta kai oli ensimmäinen, joka niinku tosi innokasta tätä projektia kohtaan, ainakin siinä vaiheessa, kun se laski sitä liukosysteemejä vasten siellä paloasemalla aikana, kun sitä ostavat sitä itselleen siihen, ostavat sen työpaikkansa niin kuin liikepaikaksi tosissaan, niin Rei niin kuin on ainoa tästä porukasta, joka niin kuin on intoutuvainen tähän työhön. Mutta Egan oli enemmän semmoinen, joka Egan was the brains, he was the oddball, he was the nerd, he was the weirdo, but he was the miten mä sanoisin, hyvin semmonen harmiton tapaus siinä mielessä. Ja se, miten tää leffa antaa kuvan Phoebestä, mutta McKenna Grace näyttelee todella hyvin. Siis niinku tää on vähän semmonen hahmo, jota vois kuvitella autistiseksi hahmoksi, mutta se on enemmän kuitenkin semmoinen hahmo, joka muistuttaa niin kuin isoisäänsä aika epäilyttävästi, unohtamatta kuitenkaan lasien takia, mutta myöskin sen persoonan takia, mutta se, että niin kuin, hän tavallaan on perinnyt tiettyjä asioita niin kuin hänen isoisältään. Mutta siis vanhoista konkareista, ketä me tässä leffassa nähdään, mä olin siinä mielessä tyytyväinen just niiden tuloonkin leffan loppupäässä, että ne tulee aika lopussa. Sen vaan sanon, mutta mä en sano missä kohtaa, mutta mä olin vaan silleen, että no joo, ehkä näin oli parempi, koska ei se kuitenkaan tarvitse olla ihan kuten eräs Marvel-leffa, mikä tuli just joulukuussa, jossa tapahtui tosi ihmeellinen temppu, joka on kaikille, it happened. Mutta oli vähän silleen, että that was a good move, in my opinion.
Mitäs muuta tästä voisi sanoa? Kun tässä oikeasti pohtii hyvin paljon, mihin tämä leffa voisi mulla niin kartautua tässä loppupeleissä, on se, että tämä oli vähän semmoinen leffa, joka niin kuin, mä odotin tätä oikeasti tosi kovasti, koska mä oon suuri Ghostbusters-fani, ihan musiikkia ja näyttelijöitä, kaikkea mitä se oikeasti on tarjonnut kaikille. Ja vaikka nyt kakkonen ei ole ihan mun suosikkia, totta kai sille on faninsa, kun sanoo, että se on parempi kuin ykkönen, niin it's your opinion of course, mutta ykkösessä vaan se taika. Siinä on vaan se kaikki alkujuuri on siellä. Se on se tarinan kehittyvyys, miten nämä hahmot on tullut esille meille ja miten, missä tämä maailma on lähtenyt kasvamaan ja se prosessi kaiken takana, miten tämä on suunniteltu tätä elokuvaa ja miten se on niin kierrännyt aikataulu ja miten se mullisti kaikkinensa kaikki niin kuin tehostellisesti ja miten se oli ensimmäistä kertaa semmoinen elokuva, jossa tehosteet tuki tarinaa niin komedia-elokuvassa ja miten se niin kuin pysyi niin kuin omalaatuisena elokuvana, että se oli semmoinen, että we have seen this before because this was the kind of movie that we haven't seen before. Ja samana viikonloppuna tuli toisenlainen leffa, missä jumalattoman romaanikoiset riiviöt terrorisoivat joulukaupunkia. Et niin kuin tyyliin kaupunkia jouluna. Elikkä niin kuin tämmöisiä asioita oikeasti ei enää niin kuin tänä päivänä tehdä, mikä niin kuin voisi ihan ainoa niin kuin yllätyksellisiä elokuvia olla. Elikkä Ghostbusters oli yksi niitä, mukaan lukee myöskin Back to the Future, Star Wars ja sun muut. Mutta Ghostbusters oli just semmoinen taika, joka niin kuin on vaikea enää saavuttaa. Ja kakkosen kohdalla se taika oli aivan tyhjillään, koska studio pakotti sen leffan tekoon selkeästi ja sen näkee. Ja sen takia mä en pysty itsekään sitä mitenkään lopulta kehumaan. I'm so sorry for that. Mutta toisinaan tämä 2016 vuoden elokuva, se tehtiin, koska varmaan sitä yritettiin tehdä jonkinlainen erilainen juttu. No, se ei mennyt ihan kaikkien korviin, mutta mä kuitenkin voin sanoa Paul Feigille, että hyvää työtä. Mutta kun nyt tuli tämä sitten tämä kolmas osa. Mun mielestä Ghostbusters Afterlife viime tipassa mun mielestä vähän sammu se taika, mutta ihan viime metreillä se niinku pikkuhiljaa kytii ja siinä vaiheessa kun se tapahtui se tietty asia, mikä oikeastaan oli melkein tiedettävissä elokuvan sisältä, että tämmöinen tilanne tapahtuu, siinä vaiheessa se liekki syttyi semmoiseen sinisen ja keltaisen ja oranssin loimuun minun kohdalla, että mä itkin ihan helvetisti. En kerro kohtausta miksi, vaan sitä voin sanoa, että näin tämä elokuvasarja pitikin päättyä. Jos tämä nyt päättyy, jos tulee jatko-osa jossakin muodossa, niin olen kyllä valmiina, mutta mun mielestä tämä kyllä päätti sen täydellisesti. Ja voi olla joku vähän eri mieltä, totta kai saa olla, en minä ketään moiti siitä. Se on vaan miten niin kuin elokuvat vaikuttaa eri ihmisiin ja ei se kuitenkaan tarkoita sitä, että jokaisen pitää olla samaa mieltä kaikista asiasta. Jackass Forever voi olla tämän vuoden paras elokuvakin, mutta ei sitä voi koskaan tietää. Anyway. Mä siinä mielessä kuitenkin sanoin pikkuasioita vähän niin kuin mä lopin tätä arvostelua tähän leffaan. Eli tehostellisesti tämä oli tosi hieno elokuva. Hyvä, että tässä käytettiin muutamassa kohtaa praktikaalisia tehosteita, plussaa siitä. Mä tykkäsin myös musiikista, jonka tällä kertaa Elmer Bernsteinin sijasta hoiti Rob Simonsen, joka myöskin sävelsi elokuvat kuten Foxcatcher, no siinä taas ollaan ne kaikki. Ja niin hän teki hyvää työtä ja
Tämä oli myöskin hieno erikoisesti kuvattu. Paul Ruddista mä voisin, että Paul Rudd oli tämä leffan hauskimpia niin kuin hahmopuolisesti. Paul Ruddin reaktiot on loistavia tässä elokuvassa. Hän niin kuin tuki tätä leffan tarinaa niin kuin komediassa mielessä täydellisesti. Hieman mua vähän harmitti tämä kliimaksin tämän, sanotaan tämä loppuun kliimaksin tämä niin sanottu pieni efekti liittyen tähän, mitä tapahtuu lopussa, ja se mua vähän itseni häikkäs. Mutta mä en kuitenkaan halunnut kuitenkaan olla tätä leffaa kohtaan niin julma kuitenkaan, ainakaan siinä pisteessä, kun leffan alkupäässä, yleisestihän tämmöisten elokuvien kohdalla on aina semmoinen, että kun pitää tietää jonkun menneisyydestä jotakin, miten se sitten paljastuu. Niin hienosti tämän leffan aikana Phoebelle ilmenee tämmöisiä asioita niin kuin pikkuhiljaa hyvää hienolla tavalla, että mikä hänen menneisyydensä on. Ja se oli semmoinen tapa, mikä niin kuin mun mielestä oli nerokas ja semmoinen, joka niin kuin ei tuntunut kirjoitettuna ainakaan. Ja niin edespäin. Että niin kuin, ja olihan siinä nähdä Ecto 1 pitkästä aikaa tämä auto. Siis tämä on ihan yksi parhaita leffa-autoja. Ja sitten DeLoreanin ja Batmanin 89 vuoden Batman Mobiili ja suhut sun muuta. Niin komeatahan tästä leffasta teki myöskin sen, miten tämä uuden uhan mysteeriä tässä vähän aukaistiin ja mistä kaikki lähtee tulemaan. Ja tota noin, niin oli kiehtovaa nähdä, että siihen pureuduttiin vähän niin kuin lisää, niin kuin mä, koska ensimmäistä leffaa kun aina katsoin, niin on silleen niin kuin, että who is this evil Shander guy? I'm really interested. Ja sitten kun tämä leffa on niin kuin aukaa sitä lisää, mä oon se, let's see what happens in the next movies. Jos tulee, ei voi tietää. Mutta anyway kuitenkin, niin loppupeleissä tämä oli äärimmäisen viihdyttävä elokuva muulta osalta. En ollut mitenkään pettynyt. Puolessa välissä mua vähän niin kuin tuntui siltä, että jotakin tästä leffasta puuttuu. Ja vaikka mä en välttämättä sitä halunnutkaan tähän leffaan, mä halusin sen osuuden tähän mukaan, kun mä sen sain. Mä en ollut enemmän kuin tyytyväinen, mä olin sitä mieltä, että this is the perfect way to make this situation happen. Silleen niin. Loppuarvosana Ghostbusters Afterlifelle mulla on 8.90. En ihan pysty nostamaan sen korkeampiin pisteisiin. Ja tota, jahka se ilmestyy sitten virallisesti hyllylle, niin meikäläinen hankkii sen sitten itselleen, niin se löytyy sitten multa sitten kahden mun lisäksi, että semmoista. Ei muuta kuin taas pallo teidän nurkkaan. Mitä mieltä itse olette tästä elokuvasta? Oliko hyvä pettymys vai turha vai ihan semmoinen, että hyvä, että tekevä, mutta oliko kuitenkaan tarpeen? Ihan totta kai mielipidettä saa kaikille. Ja tota, ihan näin niin alkuun sanottu, loppuun sanottavaa ehdottomasti Aivan Redmanista vielä sen verran poikansakin viitaten, että kyllä veikkaan, että he ovat olleet tyytyväisiä ainakin Aivan poikansa sillä, siinä mielessä tämä leffa oli saatu valmiiksi. Ja Jason teki oikeanlaista kunniaa tälle Egonin hahmollekin tässä elokuvassa, että se ei ollut semmoinen, että tätä ei tehty vaan sen takia, koska nimi, vaan myöskin, että annettiin täydellinen jäähyväinen tälle henkilölle, joka poistui meidän keskuudestamme liian varhain mun mielestä ainakin. Ei mulla sen kummosempia. Seuraavan kerran mahdollisesti ehkä jo viikonloppuna, en tiedä missä vaiheessa, mutta seuraava on Miksi juuri hän -video ja se käsittelee yhtä miestä, joka tekee enemmän kuin
kukaan muu, jos puhutaan vaikkapa niin kuin hahmomuunnoksista, tämän herran merittilistaan kuuluu muutama iso Oscar-voittoja. Hän on tehnyt pukuesiintymisiä tietyissä elokuvissa ja hän on kontrolloinut yhtä hirviöarmeijaa yhden leffan sisällä. Ja muun muassa hän on yksi alan parhaita tämän alan tekijöitä. Ja sitten se, että tämä muuta miehestä voisi sanoa. No, sanotaan vaikka näin, että kukaan muu ei pysty häntä korvaamaan tänä päivänä, kun puhutaan kauhuelokuvista, skifielokuvista, jopa komedia-elokuvista. Saattepa sitten päätellä, kenestä henkilöstä oli kyse. Minulla ei tähän se enempää. Mukavia hetkiä kaikille ja pidetään kaikki kuitenkin nyt tuki tuonne sinne maahan, mihin pitääkin, ja noudataan elokuvista täällä ja puhutaan elokuvista, ja, mutta silti kuitenkin pidetään ajatukset niiden kohdalla. Ei mulla muuta. Adios.